No niin, ja takaisin. Tossa tuli pieni työreissu vaan, niin piti lopettaa muutamaksi tunniksi nää pelit. Sai hommat tehty. Toi tuleekin tulta sopivasti. Noin. Sitten tulee äijällä ees asetta. Kuvit paskapistooli. Wow, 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 wow. We are the shots and decided to help. We have no military experience, but are eager to do our best. Kyrpä pitää olla päässä. Ei, toi on hienompi kyrpä. Otetaan nyt noin, että tää saa aseenkin joskus. Hetkone. Jaa, meitä enää kaksi jäljellä. Plus sitten nämä. Oi, täällä on kirves! Mä aloitan, että on kirves kädessä. Lauta tää on heti voitto, äijä tämä. Niin täällä enää kauheasti on jäljellä. Lauta, täällä on kirves kädessä. Se on heitettävä kirves. No sä saat mennä tykille tohon noin. Noin. Voisin vähän tossa, kun mä kattelin noita äänenlatasuja, niin environmentti vähän pienemmälle, efektit voisi olla vähän isommalle, musiikki vähän pienemmälle. Nyt pitäisi olla vähän parempi. Noin. Äijät alkaa loppua. Viholliset siis. Eikö tätä mukaan pysty tappaa täällä? Hei. Sun täytyy mennä pois tieltä. No. Tuolla on toi Saamarin vempeli. Onks se nyt semmosessa paikkaakin vielä? Ei oo vielä. No, kiitoksia. Sulla oi saatana. Kuka siellä oikein heittelee? Toi ei. Hetku. Hei, onks sä elossa vielä? Hyvä. Heittelepäs tomaatti tonne. Noin. Toi oli nähtävästi se, joka heittelikin niitä. Oi, se tulee sieltä. Se tulee sieltä! Älä heittele sun kaverisa autoa. Noin, saatana. Se taitaa räjähtääkin vielä kohta. Pitäisikö ottaa tosta morttari käteen? Hyvä. Hei! Täällä on dynamiitti. Nooo! Sitten tehdään näin. Dynamiitti katte. Ei kun se on kyllä itse asiassa tehdä näin. Dynamiitti tonne. Hei, pistäks sä sen sinne? Ja sitten juosta. Älä hullu jää siihen, vaan juokse! That was disappointing. That was really disappointing. Toi tarvii kyllä kaksi jää. Hyppäs kyytiin. Anteeksi. Älä paikkoja hajota. Sit voitais... Missä se reikä on, mistä ne tuli? Tuolla. Tuosta pääsee takakautta. Sulla ei varmaan paljon tavaraa. Ei, hyvä. Mä en tiedä yhtään, onko tässä niinku hyötyäkään, että loppuuko tää samantien, kun me päästään tähän, mutta... Täällähän oli miino ihan saatanasti. Missä se nyt olikaan? Mä en enää muista. Tähän oli täällä jos... Eikö täällä... Täällä? Ei, ranaattia. Tossa oli ranaattia. Eikö niin oli tää?
Mä en enää muista yhtään mitään. Tuossa on flareammo, dynamiittiä, repairkittejä, pirusti ammoa. No, otan nyt ihmeessä pari ammoa itsellesi. Ei, oliks ne tässä vai oliks ne tuossa seuraavassa? Mitäs muuten näissä? MG-tä. Vitusti MG-tä. Oliks ne sitten näissä? Hyvä kun mä vähän aikaa sitten vasta katoin nää, niin... Siellä! No niin. Tuu kattoo noitten ammusten määrän noissa aseissa ja sitten ruveta vähän kuskaallissa. Eli... Laita siihen muutama miin. No niin, eli sulla on 800 ammusta. Sulla on ihan tarpeeksi ammuksia. 1000 ammusta. Mutta kuoli pari äijä. Okei. Tää voisi viedä tähän näin. Se pystyy kattoon tähän näin ja sitten täältä kattoon. Niin kuin tonnekin päin. Sut voitais viedä tohon, mutta mun täytyy viedä tappaan tuo herra tuolta. Älä vaan heitä sitä granaattia. Se... Siviilit, jotka sanoo, että niillä ei ole yhtään kokemusta näistä aseista, niin... Jumalalta se posautti sen saman tien. Joo, elikkä te tiedät, sä jäät siihen yhtenä äijänä. Sit. Tässä on jo kaksi äijä. Sä oot tämmönen jeesaan noita. Missä toi Hebo? Tuolla. Sä saat mennä sille tykille. Mikä sun miinottelus? Yes, sir. Mitä vittua? Sä laitat vasta yhden miina. Laita lisää. Got it, sir. More. Toi hidasta toi miinottelu. Pystyks mä laittamaan? En pysty. Elikkä siellä on kaksi äijää. Got it, sir. Mä mielelläni menis tonne noin. Meinaan, kun tää tykki on tässä näin. No saat mennä tonne. Tuo pelo voisi tuolta ampua. Sulla onkin tykki jo kädessä. Ota vähän noita, ota kyrpäpää. MG-tä. MP-tä. Mauseri, tuolta saa ammuksia. Perusti granaatteja tälle. Ei se ollutkaan se äijä, mitä mä luulin. Tuolla riflemani. Nyysin nyt kaikki, mitä saat sieltä. Hop. Lola. Mitä ammuskelet? Oi vittu. Meni aika hyvin. No niin. Elikkä. Nyt sä miinottelet. Hieno homma. Miinota vähän lisää. Sitä vähän nopeammalle, niin päästään ajassakin eteenpäin joskus. Mä miinotan tän sen takia, että jos täältä niinku tulee lisää äijä, niin... Tällä oli vitusti ammuksia. Toisi olla tuolla noin niinku... Tota ei pysty tuolta oikein ampuunkaan täältä. Paitsi näistä reiistä. Tuskin ne niin järkeviä ovat, että ne sinne mene. Noniin, miinotas nyt. Miinotetaan vielä tää puoli täältä näin. Jos mä oikein viittisin kunnolla, niin mä voisin miinottaa ko helvetin paskan näitä. Mä minutan nyt tän taka-alueen vaan tästä nyt tällä kertaa. Jos menee vituiksi tää sitten... Tää kun mennään pistää lippu päälle. Niin! Mä minutan koko helkutin joka ikisen paikan tästä näin.
No niin, mihinkäs sä muuten menisit? Toi pystyy ampuu tuonne taakse yhtä hyvin kuin tonne. Mutta sehän olisi aika hyvä, että siellä olisi joku muu vähän jeesaamassa. Tää meni kyllä ihan paskaks. No mene tonne tykille sitten, niin saadaan muskella tonnekin päin. Noin, siinä on nyt kaikki oikein kunnolla. Nyt voitais mennä mosauttaan. Mosautetaan toi tuolta. Helposti. Noin. Nyt sitä sulta taas tavarat. Otetaan kyrpä pää. Kyrpä pitää olla aina päässä. Missä se hebo? Tuo. Yes, sir. Fire in your face. Auto. Ai niin, mun piti nostaa lippu pysty. No se menee tonne, hyvä. No niin, nostas nyt se. Usan lippu päähän vaan. Etkö näk... Hei, siellä olisi mopo. Let's get him fire. Yes, sir. No niin, ja läpi vaan mennään, niin. Tulkaas nyt sisälle asti sitten kumminkin. Hello. What I'm supposed to do now? No niin, jääkö se nyt? Mitä vittua? Tuolla on näin onneksi. Tiedä vähän miinoja poika sitten. Take any weapon you consider necessary. What have you done? Now the nearest garrison has been alerted and will be... No vittu, en minä voi mitään sille. Satana mulkut tulee tänne näin. Näillä ei oo aset. Mitä mun pitää tehdä niinku? Hold out. Okei. Okay. Jätetään nää äijät näihin tykkeihin lisäksi. Sulla ei ollut asetta. Ota tosta MP40 vaikka ne. Load the truck and let's establish our defenses. It would be good to position machine guns by the fence. Those firing positions are excellent. We'll put the larger caliber AK to good use as well. Don't forget to cover the rear approaches just in case. Yeah, I know. I've covered wars, you know. Vähän hitaammalla sen takia, että jos tällä tapaa... Hei, machine gunner. Rifleman, rifle... Tuolta se olisi SM. Shoot on my signal. Toi saa mennä tonne. Yes, sir. Ei kun sä pysyt siinä muut. Kyrpä päähän myös. No. Luulisin, että tää menisi ihan ok nyt. Viedään toi ton. Tuo on ensimmäinen äijä, joka kuolee, sen mä arvelen. Näin. Toisaalla tuolla.
No vittu, mene sää sinne vaikka. Noin. Siinä on meiti. Häränperis. Tuolla on miinotukset. Noin. Musta vähän tuntuu. Jaa, mopoi. Mopo perkele tulee sisälle asti. Paljon täällä on ammuksi. Tonni. Kyllä se aika kauan sieltä. Noni. Onneksi meillä on tämä. Auto! Kuubelwagen! Älä törmää mun mopoihin. Lataa nopeasti ennen kuin toi tulee. Toi pitää mosa ottaa. Saman tein toi. No, käymään sen noinkin. Tää on aika vittu mennä ilman tätä näin. Ja se ampuu jota. Kauanko mun tässä pitää odottaa? Tässä ei niinku aikaa näin vi. The loading is well underway. Yeah. So let's keep the enemy as far away as possible. Yeah. Toi mun ei jää vähän järkevä. Toi kävi morjesta ja lähti takaisin. Mies pitää maate siinä sitten paikka. Älä suokkaan siinä. Oliko sulla granaatteja edes? Ei. Sulla ei oo mitään. No, hieno homma. No me mahtavia, kun nää osaa itekin heitellä kaikkea tavarat. Osautas nyt. Black 38 on kunkku. Joku Jeesus tulee sieltä takaa. Sä voin nyt tonkin miinuttaa, mutta toi on kyllä vähän pahempi paikka. Pahempi paikka. Mitäs sieltä tulee? Tankette. Joo. Siinä on oikein mopoki. Jos tarvii. Armored core. Äläkää törmäilkö. Se meni siihen. Oi jumalauta, no niin hyvin lentelee joskus. Tuleekohan toi läpitte tosta? Ei, koin. 2 tankette. No niillä on armori niin paska, että mistä pääsee helposti. Sä voisit kyllä... Älä vaan noi tanketet vähän pelottaa niinku. Jos tää pääsee ampuun niitä, niin ei siinä mitään, mut sitten jos ei pääse, niin... Mie pois. Tuleeko ne läpi? Ei. Melkein ajaa päällä. Menikö ne mun... Oo, yksi meni ainakin miina. Sää voisit... Noin. Ja tulee toinen tankittakin vielä sitten. Hyvä juttu. No. Me takaisin vaan. Sulla oli itse asiassa... Joo, sulla on granaatti. Keep fire, now!
Nice throwing, man. Monta sieltä oikein noita tuli. Pientä musahtelu. Mä lautan niitä, mutta alkaa tulee. MGlle vähän töitä. Tulee tässä ammuksia. Täytyy lataa nopeasti ennen kuin toi tulee. Ai siinä on jo yksi. The loading is nearly finished. The loading. Time to think of a way out. Whoa, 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 whoa. Look, they are blocking the roads. Looks like a rough time ahead for us. Let's get the weapon truck out ASAP. Otherwise, we might not make it. Trackman. Oh, hyvä. Menee ihan sanattomaksi kyllä. Okei, eli tää ei niinku vieläkään loppunut. Joo, ei pysty ampuun. Mä rupesin jo kattelee, että... Meni tohon ja rupes pandekemoimaan itteensä. Pam pam pam. Täällä on ok. Hyvä. Siellä meni miina. On sitä jotain hyötyä ollut. 3 miinaa mennyt ainakin. Näin jäi... Joo, joo, joo. Tän kautta mun pitäis mennä pois. Vittu, meitin yksi ja kuoli tossa. No. Hei muuten, toi muuten saattaa olla ehjä. Sitten nyt se maahan ja rupeaa ammuskella. Joo, sinne pääsen. Mennäpäs tonne noin, mä haluan pitää sut hengissä ainakin. Hei hei hei, älä käänny! Oi vittu, tuleeks takakautta joku? Mä vaan pyörii tätä ympyrää. No niin. Eli we've lost all we need and can leave right now. Tonne pitäis mennä. We joo. Must reach that street. That way we'll get to Dustier faster. Step on it. Faxter. Our men will distract them. If you want to take something else, there's still space, so put it in the truck. We can even attach some guns. No, totta kai me otetaan tää flakkannoni mukaan sitten. Mutta ensimmäisenä meidän... Aha, oi vittu, pieni hetki. Joo, se on aina, kun mä jotain rupeen tällaista peliä nauhoittaa ja muuta, niin aina jotain, ovikello soi, joku tulee kylään, jotain tapahtuu. Aina tapahtuu jotain semmoista, mitä ei pitäisi tapahtua. Niin. Eli mun piti ottaa toivitun tankette tosta. Toi ei niinku näytä pääsevän tuolta sisälle onneksi. Mets. Kovaa puut. Mä ammuin tällä äijällä sit tota. Kokeillaan päästäänkö sisälle. Eleposti, no niin! Joo, tässä ei ole sisällä sitä. Mutta se saadaankin tosta. No niin. Korjataan meitille tankki.
No. Hyvä se korjaa sitä. Joo. Oho. Pois pojat, menkää! God damn it! You killed my friend. Asshole. On se siellä vielä. Melkein kuollut kyllä. Eli sä hyppäät pois, sä meet tonne tykkiin siksi aikaa ja sä voisit hiilata itses. Mä en kyllä halua, että sä kuolet. Lisää mennään miinoihin. Siellä on vielä muutama miina jäljellä. Noniin! Mikä tykki tässä on? 20 millinen. Joo, 20 millinen. Shit! Lata! Ai you fucking fuck. Fuck. Got it, sir. Enemy is ahead. Got it, sir. Well, I just need to repair my shit. Ja nyt sitä on tuota seuraava. Joo, noin on vielä tuo ehdi. Hyvä. Tää näyttää aika ehjältä. Joo, tää ei löydä tuolta mistään korjausvempelettä. Niitä oli täällä. Eiks ollutkin? Ei se oikein onnistunutkaan niin hyvin kuin mä ajattelin. Paska. No niin, saataisko nyt yksi tommonen pantseri päälle? Tanketta siis. Eikö se pantseri ykkönen vai kakkonen? Kakkonen? Mikä sitten oli pantseri ykkönen? Mm. En muista. Korjattuu. Ja vittu, se on tulessa. Tuu ihan suosiolla kauemmaksi ihan kokonaan siitä. Engine destroyed. Hyvä, se ei syttynyt tuolla. Kokonaan. Nyt voidaan korjata tuon. Moottori ja... joo. Tää on ehjä. Noni, hyvä. Tää meni paska kokonaan. Älä tuo pelle tuolta. No, hyvä. 4 per... Mitä se oikein räjähti? Hirveä mosahdus. Mutta... missä musahti? Tuo on hirveä sota käynnissä. No, toi korjaa nyt kohta tuo. Häm. Täällä on pari... pari heepoa. Blitzi. Mitä täällä muuten on sitten on sisällä? Entäs täällä, että onks tääkin korjattavissa? Ei, tuo on ihan joku muu. Okei. Menny sitään toimenitin mukaan. Kaikki tonne. Tuo on korjattu. Viedään näitä kaikki tonne.
Kaikki loput tonne, no ja sitten viedään toi mukana tonne. Pois. Hyppääpä sää sinne, hyppää sää myöskin. Sä vedät sinne ja... Sä voisit mennä itseasiassa tonne, että se on ajaja, ampuja ja... Iso herra. No niin. No niin. Ei täällä enää kyllä paljon ketään oo enää jäljellä, mutta päästiin lopullisesti leikkiin tällä näin. Hello. What? Oh, Flack. Hyvä minä. Let's fix it. No niin, elikkä nyt me saatiin... Ok. Mutta nyt meidän pitäisi päästä niinku... Tuon MG:tä vaan. Tuon toi yksi pelle. Pip pip, pip pip. Tykkii vaan ja musautas. Hyvä tyttö. Viestiä tulee. Tulle. Menkääpä sitten tonne. No pois, hyvä. Onks tää korjattu? Oo. Me voitais mennä tätä kautta sitten pois. Älä aja mopon päälle. Mopulla on semmonen tapa kyllä, että ne räjähtää pienestäkin. Tönäsystä. Perkele, mä inhoa kyllä kuorma-autolla aja. Jaa, se nappas se jo kyyti. Äijät mukaan myös. Saaks mä tonkin, hei? Hyvä. No niin, meillä on nyt tommonen. Se olisi voinut pitänyt katsoa, että onko se kiinni siinä. Fuck. No, saadaan ainakin armoretko. Kaari. Yksi ammus vaan. Dung. Eli meidän piti mennä tänne. Opo! Fuck! Älä mene! Vitun mopo! The truck is rushing forward in a cloud of dust. Despite occasional shots on the block, we've relaxed as much as possible, squeezed between the ammo and grenade crates. I feel like a character in a gangster movie, with the exception that my actions can save lives. Now that the resistance is armed, they're planning a military coup and intend to capture the key areas of the town. I'd like to believe that this would be for our common good and allow our forces a safe landing on the mainland. No more time to write. We're nearly there. Time to check weapons and get ready to fight. Joo. No, se oli siinä sitten. Saankohan mä pitää nää ensi tehtävä? Perkeleen mopo tuli eteen. Tänään. No, ei mitään. Katsellaan taas ensimmäisessä seuraavassa tehtävässä.